Hei, tervetuloa uudelleen pariin, Sodan 2 Piece. Ja samalla, kun tässä nämä sosiaaliset mediat pyörii, mä haluan ilmoittaa, että jos me saadaan 1000 tilaajaa täyteen ennen 25. päivä joulukuuta, me tullaan arpomaan yksi F1-22 videopeli Standard Edition tällä kanavalla. Et kannattaa pistää kanava tilaukseen ja tilatkaa kanava ja tykätkää videosta. Ja nyt sitten käykää ottaa Discord-haltuun ja mennään nyt itse videon pariin. My Team jatkuu tänään. Season 6 toinen kilpailu, Saudi Arabian kilpailu, päästään tänään ajamaan. Ja heti tähän alkuun spoilerit viime jaksosta, eli aloiteltiin Season 6 vihdoinkin Bahrainissa, mutta kuten tästä nähdään, niin meidän kilpailu ei päättynyt hyvin. Noin viimeis kierrosta ennen matkaa maaliin, niin meillä menee Control Electronics rikki, joka oli valitettava asia tähän kauden alkuun, mutta ei kun vaan pistetä uusi osa siihen ja sitten mennään katsomaan. Tältä näyttää Leclerchan voitti sen kilpailun, Ricardo oli toisena ja Purser kolmantena. Hyvin mielenkiintoinen on nyt tää, ja nyt itse asiassa kun mennään katsomaan, onko se R&D-lista, joo, Progress History, niin Saudi-Arabian kilpailu on 100. kilpailu tässä sarjassa. Nähdään se tuolla alalla niin hyvin, niin hienoa on nähdä, että miten pitkälle ollaan tässä karjerissa päästy, ja ilmeisesti jos mä nyt oon oikein laskenut, niin tuo 100 Italian Imolan GP tulee olemaan myös 100. jakso tässä sarjassa, joten isoja lukuja tullaan rikkomaan tänään, mutta otetaan tästä sponsorihommat, mennään näillä samoilla oikeasti, että se on ihan hyvä ja mukava, niin päästään tätä kautta sitten Saudi-Arabian aika-ajoihin. Sitten ensimmäinen kierros tällä autolla Saudi-Arabian nopealla katuradalla, ja nyt sitten tulee mielenkiintoista nähdä, että minkälainen kierros tulee olemaan, koska me ollaan nähty, Arabiassa meillä on niin kuin ollut aika hyviä kierroksia viime kausilla, että niin kuin Season 4 ja Season 5, niin me ollaan oltu aika lähellä molemmissa paalupaikkaa. Ja tai, no itse asiassa no Season 4 saatikin paalupaikka, mutta sitten niin että meillä vauhti löytyy täällä, niin toivottavasti voidaan sanoa samaa tänäänkin, että olisi se nyt upeita, varsinkin nyt ekan kilpailun pettymyksen jälkeen, kun moottori meni rikki, niin nyt tarvittaisiin sitä pisteitä ainakin. Että ainakaan toista DNF tähän alkukauteen ei todellakaan haluttaisi, mutta sitten meillä menee hieman pitkäksi. Saatiin kuitenkin pidetty vielä linjalla tälle, että ihan hyvä sen kautta. Sitten tämä vaikein osuus, oikeasti yksi vaikeimmista osuus tässä radalla. Mulla menee liian helposti tälleen pitkäksi tossa. Mutta selvitään kuitenkin siitä ja ollaan noin 70 laossa niin nopeampi, joten katsotaan kuitenkin miltä kakkosektorierot näyttää. Sekunti ollaan laossa niin nopeampi, joten nyt on hyvä kierros todennäköisesti tulossa. Nyt se vaan, että miten paljon erot on kärkeen, niin mä toivon ainakin, että ne on semmoset mukavat, eikä taas, että Leclerc on jotain niinku sekuntimeitä nopeampia. Ainakin saadaan vielä mukava imuapu tästä Bottaksestakin. Tää auttaa ainakin hyvin tossa suoralla ja tässäkin, niin katsotaan kuitenkin, minkälainen meidän ensimmäinen aika on ja onko se hyvin kilpailukykyinen ja kolmanneksi. Okei, se on hyvä. Et jos me päästään koko aikaa pärjäämään tällä, että mä tuun kolmanneksi, niin kyllä mä oon hyvin tyytyväinen siihen ja saadaan myös joku tehtävä tehtyä. Achieve 36 time, joten aika kova, mutta kyllä me jäähän silti Leclercistä puoli sekuntia. Tuo on kyllä ihan käsittämätön, miten ylivoimainen se on tällä hetkellä. Tippuin aastan kuitenkin Magnussen, Tsiktsan, Piastri, Lawson, Tsunoda ja Schumacher. Yritys numero 2. Meillä äskeinen kierros, nyt en katsonut ihan tarkkaan paljonko se oli, mutta se oli joku 126, olisiko ollut joku 4. 8, joku, jotain siltä väliltä, mutta toivottavasti nyt saadaan kuitenkin 1-2-6 alkuinen kierros jälleen kerran. Mun mielestä kyllä semmoinen aika ainakin riittäisi siihen, että pääsisi Q3, ja Q3 nyt on ainakin se tärkein tavoite tässä näissä aikaissa. Nyt ainakin jo heti toi mutka menee paljon paremmin, mitä vaikka ekalla kierroksella, niin tosi hyvä juttu. Nyt sitten nää taas vähän piti painakkaa jarrua, että saatiin toi onnistumaan, ja nyt se menee vähän paremmin. Nyt se menee hieman paremmin kuin mitä viime kierroksella, joten positiivinen juttu, ollaan Bottasta noin 30 nopeampia ykkössektorin jälkeen. Sitten taas tää, siis tää seuraava mutka, tääkin kun se on niin sokko mutka, niin kyllä tässä niinku välillä on aika paljon vaikeuksia, kuten nähdään taas. Tulee corner cutting warningia siitä, mutta ei hyvä, ei todellakaan hyvä. Sitten viimeinen suora. Mä en nyt taaskaan tiedä, mulla on Arabiankin nyt uusi setup käytössä. Että onko tää sitten enemmän suoranopeutta vai mutkin panostuva. Niin nyt en osaa oikein kunnolla sanoa, että kilpailussa se nyt vasta tullaan näkemään sitten kunnolla. Että
mä toivon toisen niin kuitenkin silleen niin kuin tasapainoisesti, että niin kuin molempia löytyy hyvin, mutta nyt katsotaan kuitenkin, miltä meidän kierros näyttää. Se on 26-1, joten se oli ihan hyvä kierros nyt rehellisattuna. Se oli oikeasti ihan hyvä kierros ja jälleen kerran kolmanneksi. Nyt ollaan vaan 30 Leclerkin ajasta, joten se on myös hyvä juttu. Ja me nähdään siellä, että kyllä Latifi, Verstappen, Norris, Sainz, Albon on jatkossa ja vitsi, muuten Gasly ja Albonilla oli vain tuhannesosa ero, joten siellä on ollut hyvin tasasta. Bottaksen alppinen ura ei ole alkanut kauhean hyvin, että niinku, kyllä niinku Sainz on nyt tällä hetkellä paljon paremmin ajanut kuin hän, mutta toivottavasti hän kauden aikana pystyy vielä näyttämään, että kyllä vauhtia löytyy. Okei, se oli taas semmoinen 26-1 kierros ja tällä kertaa se riittää valitettavasti vaan sijaan 4, eli olisi se nyt sija 3 ollut ihan kiva, mutta Leclercillä taas ylivoimainen paalupaikka se nyt on, se voidaan sanoa jo suoraan, en usko, että siellä joku on edelleen päässyt ja 80 jäähän Leclercistä, meidän edessä on Ocon ja Purser, ranskalaiskuljettajat ja tästä on sitten hyvä jatkaa kilpailuun. Saa nähdä, miten tulee käymään Arabian kilpailussa. Richard Vashaw, Yuri Vips, and Joe. Schwartzman, Mick Schumacher, Yuki Tsunoda, and Valtteri Bottas. They've taken a grid penalty. Liam Lawson, Oscar Piastri, Tictum, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Strategia jälleen kerran hyvin selvä, softeista mediumille. Se on nyt ollut aika normaali strategia meillä näissä kisoissa. Vai hetkonen, pitäisikö me oikeasti aloittaa jopa mediumilla? Katsotaan, minkälaista täällä on. Siellä on mediumeita täällä edessä, joten musta kuulkaa tuntuu, että mennään me mediumeilla ja otetaan loppuun softit, niin se voisi olla meidän tämän kilpailun sitten strategia. Ja tehdään näin. Kierroksella 16 tullaan ottamaan ne softit ja bensaa meillä todennäköisesti on riittävästi, niin eiköhän mennä kilpailu pariin. No niin. Jos saataisiin hyvä startti, niin vaikka muutama auto ohi heti tämän alkuun, niin ei haittaisi. Startti on ihan ok. Kyllä silti taimpana, vaikka Albon saa paremman startin kuin me. Ja nähdään heti tuolla kärjessä, että Leclerc sai sen verran hyvän startin, että kukaan ei päässyt haastamaan häntä, mutta meillä jatkuu kamppailu edelleen Albonia vasta. Ja me saadaan kuitenkin sisäpuoli tähän seuraavan mutka, joka on parempi. Ja päästään hänen ohi, mutta Ocon myös, tai Purser ohittaa Ocon, ja Ocon tippuu kolmanneksi, ja meillä sitten Ocon olisi seuraavana tässä eessä. Albon kuitenkin vielä erittäin mukavasti tuossa meidän takana on, että niin kuin varmasti lähtee yrittää uudestaan ohitusta tekemään, jos vain siihen pystyy. Siinä Ricardo myös softeilla takana, niin sitäkin pitää varoa siellä takana, mutta Leclerc otti ylivoimaisen startin tähän alkuun, ja hän sitten johtaa jo kilpailu jo varmaan usealla sekunnilla tuolla heti, kun katsoo jo erot. Kentänen lippu takana. En tiedä, onko siellä, ei siellä kyllä mitään kolaria varmaan tullut, että harvemmin tossa mitään kolareita nähdä. Siellä varmasti joku nyt vaan hidastelee ja on ulkona kilpailusta. Nyt vaan kiinnostaisi, että kuka se on. Se on Alfa Tauri. Eli Yuki Tsunoda on ensimmäinen keskeyttäjä tässä kilpailussa. Se on tällä kertaa se Honda moottori, virtuaalinen turva-auto saadaan kuitenkin. Okei. On sitä hetki, kun virtuaalinen ollaan viimeksi nähty tässä sarjassa, niin ihan mukava, mutta taimpana myös Ricardo on päässyt Albonin ohi, joten seuraava Ricardo sitten yrittää haastaa meitä varmaan mahdollisimman nopeasti, joka nyt ei ole tietenkään se ideaali homma, kun siellä kuitenkin softit löytyy, mutta
ainakin täydellinen oli tuo lopetus. Sain just oikeassa aikaa laitettu kaasun pohjan sille, että päästiin ihan hyödyttiin tuosta virtuaalista sen verran paljon, että me nyt ollaan vaan puolen sekunnin päässä Okonista, niin nyt voidaan ehkä SDRS suoraan lähteä yrittää ohitusta tekemään, mutta ehkä silti niin kuin järjen takia niin kannattaa säästää ihan viimeiselle suoralle se yritys, koska no, miksi tässä lähtee silleen kunnolla edes ohittamaan, niin toki jos me lähelle päästään, niin, ja kuten päästään aika kovastikin, niin totta kai silloin lähdetään haastamaan sisäpuolelle, ja nyt oli muuten tuo meidän vauhtiero niin suuri, että huhhuh. Seuraavaksi sitten Theo Pourchaire ja Leclerckin sitten 3,5 sekuntia, mutta tämä vauhtiero on aika huima jälleen kerran. Kyllä meillä suora nopeutta taas löytyy täällä Saudi-Arabessa. Se niin kuin, wow. Nyt on jo vähän yllättynyt jopa, miten hyvä meillä tämä suora nopeus on. Ulkopuolelta Pourchaire ohi ja voilà. Upea ohitus Pourchairesta tähän samalle. No ei samalla suoralla, mutta melkein samalla kierroksella. Mut onnistutaan ottamaan heidät kiinni ja myös saatiin niin kuin kahden mutkan aikana Leclerckin sekunnin kiinni, että niin paljon se DRS auttoi meitä, mutta nyt kun meillä ei enää DRS, niin nyt sitten saa nähdä, että pääseekö Leclerc taas karkuun vai mikä on homma, mut häntä auttoi heti tuossa startin alussa se, että häneltä löytyi sitä vauhtia niin kuin, tai että muut jäi, mä jäin pahasti niin kuin Pourchairen ja Okonin pussiin siinä alussa, niin pääsi sen takia Leclerc sitten karkuun. Ainakin nopein kierros meille, se taas on erittäin positiivista nähdä, että jopa niin kuin, taitti olla 0,5 sekuntia nopeampia kuin Leclerc viime kierroksella. Niin kyllä vaan sitä vauhtia kuule löytyy ja sit nyt kiinnostaa sitten vaan tietää Leclerkin strategiat, onko se taas että mediumista hardeihin vai ottaako jopa mediumista softeille, mikä niin kuin on mun strategia ainakin. Hei, keltainen lippu, se on taempana, se on itse asiassa Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo hidastaa siellä ja hän on ulkona kilpailusta. Jo toinen keltainen lippu tähän kilpailuun ja oho. No, ei saa. Viime kilpailussa Ocon ei saanut pisteitä. Tässä kilpailussa Ricciardo ei tule saamaan pisteitä, joten aika niinku mielenkiintoista nähdä, miten tuo McLarenin auto sitten niinku tulee olemaan tämän kauden aikana, että onko heilläkin sitten noin paljon luotettavuusongelmia. Taas kuitenkin Mersun moottori niin kyseessä. Ei kyllä, nyt ei nähdä mitään turva-autoja, ei minkäänlaista muotoa siitä, niin kilpailu jatkuu ihan normaalisti, mutta yksi uhka pois. Siis koko ajan niin kuin tässä ennen eka mutkaa mä oon Leclerckin saanut tommosen, niin kuin, että mä oon enää 1,6 sekuntia, 1,5 sekuntia häntä jäljessä, mutta sitten tää ykkössektori on se, missä mä jään sille aina. Mä en saa tätä ikinä onnistumaan niin hyvin, mitä Leclerc itse saa sen. Niin se tekee tästä tosi vaikeeta, että niin kuin mä jään. En välttämättä näissä mutkissa vielä, kyllä mä vähän näissä jo jään, nähdään se, että jään jo 30 näissä, mut sit niin. Koska oikeesti yksi asia, minkä mä oon huomannut, niin täällä Arabiassa mulla onnistuu kierrokset paljon paremmin, jos mä oon oikeesti jonkun lähellä, eikä sille, että mulla on niinku tyhjää ilmaa, koska mä en niinku, en mä tiedä miksi, mutta kun mä näen sen edellä olevan linjat, niin se helpottaa mun ajamista ja jarruttamista. En tiedä, onko se oikeesti se syy, mut hei, Leclerc on nyt varikolla ja kyllä se näyttää siitä, että siellä tulee haarit alle, joten tää on taas hyvin mielenkiintoista nähdä, että kannattaisiko meidänkin vaan lähteä hakemaan sitten ne haarit heti, vai kannattaako meidän vaan oikeasti ottaa sitä softiaikaa. Että kerkeekö Leclerc ottaa meitä kiinni siinä vaiheessa, kun me ollaan otettu softit ja meillä ei enää sitten ole aikaa ottaa häntä kiinni. Tää on nyt nämä on näitä kysymyksiä. Ehkä me kuitenkin ajetaan tuohon kierrokseen 16 asti, kun ei tässä enää kuin 3 kierrosta, niin käydään sit ottamaan sen softit kilpailun loppu, niin joo, tehdään näin, että se on niinku. Ehkä se vaan on parempi kuitenkin sitten niin, että meillä ainakin löytyy sitä rengasetua ehkä sen muutaman kierroksen ja softit on nopeampia ja Pourchaire on nyt myös varikolla, joten siellä nyt porukka alkaa menemään hakemaan uutta rengasta ja nyt jos vaikka turva-autokin tulisi, niin sehän olisi niin kuin vaan mahtava asia. Se niin kuin voisi oikeasti ratkaista tämän kilpailun. Sitten on meidän aika tulla varikolle. Me tullaan jäämään Leclerkin taakse, mutta kysymys kuuluu, kuinka kauas me jäähään Leclerkistä sitten loppujen lopuksi, niin on nyt se tärkein ja vakavin kysymys, koska meillä nyt on 8 kierrosta matkaa maaliin, niin riittääkö meillä softeissa sen verran vauhti, että me pystytään niin kuin ottamaan hänet tämän 8 kierroksen aikana kiinni. Niin nyt se sitten päästään näkemään ja
varikkostoppi oli ihan hyvä, 2,5 sekuntia. Ja nyt sitten alkaa Leclercin takaa-ajo ja se ero on noin 5 sekuntia taitaa olla, joten nyt sitten vaan ajamaan nopeita, kun näin tuoreet renkaatkin löytyy meiltä, niin nopein kierros meidän pitäisi ainakin saada, se nyt on niin kuin varma asia, mutta miten muuten, niin se jää nähtäväksi ja ainakin tämä sektori tuntuu niin erilaiselta ja nyt tällaisilla softeilla niin paljon paremmin meni noinkin mutkat, että huhkuu. No, ainakin kilpailun nopein kierros saahan sitä olla myös 1,5 sekuntia nää Leclercistä, joten kyllä me lähelle päästään. Katsotaan paljon nämä meidän renkaat on kulunut, niin sekin voi vielä vähän kertoa asioita. 13%, joten kyllähän näillä nyt loppuun asti ajaa, mutta kysymys sitten vaan on se, että miten nopeita näillä voi lopussa enää olla, niin se päästään silloin näkemään, mutta nähdään, että Purserin on 10 sekunnin ero taakse, joten jos tulee ongelma, niin me voidaan vielä hakea uudetkin renkaat tässä todennäköisesti. Niin se on hyvä, että meillä löytyy tämä vauhti, mutta periaatteessa turva-autokin, niin en pistäisi pahitteeksi. Voitaisiin saada nähdä vielä tähän kilpailun loppuun tuommoista niin kuin todella tiukkaa kilpa-ajamista, että saadaan vielä koko pakka kasaan, niin olisi ainakin kiva, mutta 6 kierrosta matkaa maaliin, niin katsotaan nyt vielä sitten, miten tässä voi vielä käydä. Noniin, tällä suoraan me ehkä päästään jopa testaamaan ohitusylitystä. Kyllä meillä niin kuin vauhtia taas löytyy ja kyllä vaan niin paljon löytyy sitä vauhtia sisäpuolelle mennä ja ennen jarrutusta tai vielä ajolinja siihen, niin saadaan oikea paikka ja onnistutaan ohittamaan Leclerc 3,5 kierrosta matkaa vielä kun on maali, mutta nyt alkaa tulla se hetki, kun alkaa nämä softit olemaan aika kuluneet, kuten nähdään tässä jarrutuksessakin, että aika pitkälle tuo jarrutus meni ja kun tässä on tämä sektori vielä alkuun, niin ei todellakaan hyvä, ei todellakaan hyvä. Toki meillä ERS on millä puolustautu, niin se nyt on hyvä juttu nähdä, että kyllä meillä niinku ERS kanssa vauhtia löytyykin aika hyvin, niin tää on vaan hyvä juttu, mutta silti pitäisi vielä 3 kierrosta jaksaa. Vielä 3 kierrosta, niin voidaan voittaa. Hetkonen, voitettiinko me viime kaudella Saudi-Arabian GP? Nyt en ole ihan varma, mutta voi olla mahdollisesti myös ensimmäinen Arabian voitto meille, jos pystytään pitämään vielä Leclerc takana. Katsotaan kuitenkin, miten tässä käy. Nopea kierros, niin se pitäisi nyt aika varmana olla meidän, joka niin kuin on hyvä juttu. Oi, Leclerc lähtee siihen sisäpuolelle. Totta kai me nyt saadaan tästä parempi linja ja saadaan pidetty vielä. Bensa tulee riittämään loppuun asti. Se nyt on ainakin varma juttu. Ja Leclercin kanssa rinta rinnan viimeiseen mutkaan. Joudutetaan vähän myöhemmin. Oi, että ERS, me saadaan DRS-säkin myös tää. Tää auttaa meitä hyvin. Miten tässä, no ainakin saadaan tää vielä pidetty meidän halussa. Tätä jarrutuslinja taas meille erittäin hyvin ja vielä pidetään kärkipaikka, kun on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Nyt voi oikeastaan ihan mitä vaan käydä, ihan vaan kumpi vaan voi vielä voittaa tämän kilpailun. Tiedetään kuitenkin, että tämä ykkösektori on mulle se vaikea, niin tässä Leclerc pysyy tosi lähellä. Se nyt on niin kuin ainakin varma juttu. Niin se auttaa häntä tosi paljon. Kuten nähdään, mun pitää jarruttaa näissä kois. Oi vitsi, kun lähtee myös liukastelemaan tämä auto. 50% kuluneena softitkin, niin ei sekään nyt mikään semmoinen niin kuin kauhean mukava juttu, että mieluummin niillä tuoreilla softeilla ajaisi nääkin 2 kierrosta, mutta nyt tälle asialle ei voi mitään. Vähän ostaa seinään ja Leclerc siinä vähän pitää korjalla liikkeitä ja sen takia, koska me osuttiin vähän seinään jälleen kerran. Mitä nyt tapahtuu? Mitä nyt tapahtuu? Meillä on keltainen siipin palanen tossa ja tää ei sit todellakaan hyvä juttu tähän viimeiselle kierrokselle. Samalla kun alkaa meidän kilpailun viimeinen kierros, nyt sitten kiinnostaa nähdä, miten näillä renkailla voi pärjää, kun meillä on keltaiset renkaat ja keltainen siipikin tuolla, niin ei ole todellakaan hyvä. Leclerc tekee aikamoisen divebombi, mutta onneksi meillä on tähän seuraavan puolelle sisäpuoli, niin saadaan pidetty toi ja Leclerc nyt hieman jää meistä sitten tässä vaiheessa. Nyt sitten nämä on kyllä ikävä. Tuntuu jo tässä todella rasittavalta ajaa, kun ei
ei käänny toi auto niin hyvin, mitä vois. Oi, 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 kun menee pitkäksi. Sitten menee pitkäksi. Kyllä meillä nyt ERS on pysyä tuossa vielä vierellä ja tullankin vierelle. Pidetään toi auto siinä sisäpuolelle. Ah. No, meillä DRS saadaan vielä, mutta nyt sitten pitää tämä mutka pysyä hyvin rinnalla. Näin rinnalla, mutta vähän menee pitkäksi. ERS nyt todella paljon käytetään DRS. Kaikki hyöty tästä nytte. Niin paljon enemmän vauhti on tässä tällä hetkellä ja sisäpuolelle, kun ei meinaa pysyä. Ei meinaa pysyä. Nyt sitten viimeinen suora. Miten tuo siipi nyt? Toivottavasti ei vaikuta paljon. Meillä on kyllä siinä tuo suoranopeus on aika hyvä. Näin rehensä tuolla. Todella hyvä on tuo meidän suoranopeus. Mutta toi kääntyvyys on vaan tosi vaikea tällä siivellä. Miten käy? Saadaanko pidetty Leclerc takana? Näyttää siltä, että saadaan ja tullaan voittamaan meidän tämän kauden ensimmäinen kilpailu. Yes! Tai ensimmäinen voitto tällä kaudella. Eihän tää nyt kauden eka kilpailu ollut, mutta... Jes, taitaa myös nopein kierros pysyä meillä, joten tää on myös erittäin hyvä juttu. Mick Schumacher on Drive of the Day. Ja kilpailun tulokset näyttää tältä. Ratikainen, Leclerc, Purser, Ocon, Verstappen, Albon, Norris, Sainz, Latifi ja Gasly top 10. Keskeyttäjiä tässä kilpailussa loppujen lopuksi oli Ricardo ja Tsunoda. Ja muuta ihmeellistä ei olekaan, että Bottaskin vasta 16. Että tallikaverinsa Alppinella on kuitenkin pistesijoilla, mutta Bottas ei ole saanut vielä pistettä tällä kaudella, niin vähän ikävä tilanne tällä hetkellä, mutta tältä näyttää MM-sarja. Leclerc on ykkösenä, Purser kakkonen, maan kolmantena, sitten tulee Ricardo Verstappen ja Ocon vasta 8. Joten aika erikoiselta näyttää. Konstruktorit näyttää tältä, me johdetaan 32 pisteellä Haasia vasta, joten vielä on kaikki niin auki. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, pistäkää videolle tykkäystä. Tämä oli myös 100. kilpailu tässä sarjassa, joten kiitos kaikille, kun olette tykänneet tästä sarjasta. Niin kuin erittäin upeita nähdä. Seuraavana Kiinan osakilpailu ja sen jälkeen Imolan osakilpailu, joka on myös tämän My Team-sarjan 100. jakso, joten se on aika iso merkkipaalu. Mutta me nähdään sitten seuraavan striimin kautta videon parissa. Heipä hei!